kaikki muuten tukekaa ihan selvillä, mutta miten se on siinä, kun se elefantti tulee, niin pitääkö siinä lähteä niinku juosten karkuun vai? Tämmöisiä ammattimiehiä tässä ruuvaamisessa. Kyllä me tätä eteenpäin saadaan. Keliolosuhteet siellä on, voi olla vähän haastavaa. Kyllä nää on köykäsiä. Metallia kumminkin, mutta ohkas. 8 millin mutterilla. Kohtalaisesti. Suunnitelma yrittää varmistaa täällä nää tuon kupimestan. Hyvin menee. Kiva on ollut. Isoja liippejä. Valtavia.
kilpailun voittajasta aloitetaan. Auto numero 1, Tela Saaminen, Pasi Törmä, Volvo 2410. Kyllä, Pilkku Seikkelä, Sekunin, Kaunalla. Työkilpailun kolme parasta autokuntaa. Paitsi että tuli voitto, tehtiin myös historia F-Cupissa, eli ensimmäinen triplamestari. PA sekä yleisimmästä. Joo, näin se taas tullaan. Mä oon sitä 2008 vuodesta asti yritetty ja nyt se tuli. Hieno homma. Sitten se tuntee sen, niin sen alueen, se on niin kuin siinä. No sen, ja sitten jos siirtymälläkin vaikka ajoi ja mutkitteli ihan perkeleesti, niin siinä sen huomasi, että se menee tiettyyn asteen, se menee hyvin, ja sitten kun se lähtee menee yli, niin se ei mennä tiellä enää pysy. Sitten on viivi. Niin no, sitten saa rattia. Joo. Sä huomasit sen varmasti hyvin, no säkin kumminkin ajaa. No joo. Ja reipasta rattia. Eikö yrittänyt? Yritti, voitti mut esimerkiksi. Ei siihen, ei paljon siihen taas. Ei juuri niin paljon enempää vaan. Mutta kuinka tyytyväinen kaveri on ollut jo vuoden vuodessa? Näin pienellä pystyy kaveri tyytyväisiin. Kerran vuodessa toisi kyllä ihan. Mutta kun ne jotkut ilkikuriset sana puhuu tuolla jopa, että sut voittaa ihan vaan kun ilmoittaa. Mikäköhän kisa oli kyllä. Mä oon ilmoittautunut semmoiseen kilpailuun.